Mahtavaa nähdä kaikkia teitä täällä ja mä oon itse todella janonen ja nälkänen ja mä odotan, että Herra tulee kohtaamaan. Me tullaan aina nälkäisinä meidän kokouksiin. Amen. Me ollaan ensimmäisiä, jotka halutaan juoda Herran lähteestä ja täyttyä viinillä ja täyttyä hänen tulella ja juoda hänen, syödä hänen leipää ja tulla ravituksi. Amen. Mä ihan lyhkäisesti kerron, jos teistä on sellaisia, jotka ette tiedä, kuka teistä ette ole nähneet, että olet meidän kokouksessa, ette tiedä, ketä me ollaan, niin nostatko kätesi, niin vähän, okei, hyvä. Täällä on uusia tuttavuuksia. Eli me ollaan Sirkku ja Heimo Tiihonen ja Jumala lähetti meidät Yhdysvaltoihin 3 vuodeksi suorittamaan raamattukoulun. Ja tämän raamattukoulun jälkeen niin Herra sanoi meille, että oli siis 1,5 vuotta sitten suurin piirtein, kun palasimme Suomeen. Ja hän sanoi, että kun te tulette Suomeen, te perustatte palvelutyön, joka koskettaa kansakuntia. Amen. Ja se huuto, jonka me kuultiin meidän sisällä, oli se, kuinka kansakunnat janoavat pelastusta. Amen. Tiedättekö, kuinka moni teistä tietää, että sato on valmis? Työntekijöitä on vähän, mutta sato on valmis. Amen. Ja me kuultiin myös meidän hengessä se, kuinka Jumalan seurakunta ympäri maailmaa janoaa Jumalan tulta ja pyhää henkeä. Ja niin me perustettiin palvelutyö, jonka nimi on Nations Calling, koska kansakunnat kutsuu. Amen. Ja tiedättekö, Jumala haluaa mobilisoida seurakuntansa Suomessa sadonkorjuuseen. Ja ei ainoastaan Suomessa, vaan hän haluaa myös käyttää suomalaisia ja Suomen kansaan mobilisoimaan seurakuntia Euroopassa. Kuinka moni teistä uskoo siihen? Kuinka moni teistä uskoo siihen, että Jumala voi nostaa armeijan meidän maassa, joka marssii läpi Euroopan ja sytyttää Euroopan tuleen? Halleluja! Halleluja! Ja se on tulossa. Me tunnetaan se meidän hengessä, me nähdään se meidän hengen silmin, että Jumala tulee käyttämään tätä kansakuntaa ravistelemaan muita kansakuntia. Halleluja! Ja sä ajattelet, että miten se on mahdollista? Miten meidän Suomi, joka on niin syvällä synnissä, mutta Herra voi nostaa. Herra voi tehdä Suomesta vanhurskaan kansakunnan. Ja se on meidän usko. Ja sitä me julistetaan, että Jumala tulee nostamaan tämän kansakunnan ja nostamaan täältä sielujen voittajia, jotka julistaa rohkeasti evankeliumia. Kaikkialla. Halleluja. Halleluja. Ja me ollaan saatu tänään olla kouluttamassa täällä sielujen voittajia, Toivon lähdeseurakunnan seurakuntalaisia ja myös King's Housein jäseniä. Ja me ollaan saatu viedä heitä tonne kujille ja aitovierille julistaa hyviä sanomia. Amen. Ja me oltiin Pasilan rautatieasemalla ja siellä oli paljon ihmisiä, jotka vaan istuivat. Ja tiedättekö, mitä ne istuu? Tiedättekö, minkä takia ihmiset istuu Pasilan rautatieasemalla? Ne odottaa, että joku tulisi kertomaan. Amen. Ne odottaa sitä, että joku tulisi kertomaan heille hyviä uutisia. Ja niin me lähdettiin julistamaan. Ja tiedättekö, meidän sielujen voitto koulutuksessa tänään oli 3 henkilöä, joista yksi on tullut tällä viikolla uskoon ja 2 noin 3 kuukautta, muutama kuukausi sitten. 11 meitä oli kaiken kaikkiaan. Mutta nämä vasta uskoon tulleet ystävät istuivat tässä eturivissä. Ja mä olin niin rohkaistunut siitä, että nämä ihmiset, joita Jumala on nostanut syvyydestä, huumeiden käyttäjiä, joita Jumala on pelastanut ja parantanut, niin ne tulee tänne sielujen voittokoulutukseen. Tiedätkö, mitä se kertoo minulle? Se kertoo minulle siitä, että jos Jumalan seurakunta ei julista evankeliumia, niin Jumala nostaa tuolta kaduilta ne ihmiset, jotka tulee kuuluttamaan evankeliumia tälle maalle. Amen. Hän nostaa ne tuolta syvyydestä, hän pesee ne verellänsä, hän täyttää ne tulella ja hän vapauttaa ne julistamaan. Amen. Ja sitä me saatiin nähdä tänään. Kun me lähdettiin näiden ystävien kanssa julistamaan evankeliumia, me saatiin rukoilla yhteensä
11 ihmisen kanssa pelastusrukous. Amen. Noin tunnin sisällä. Amen. Tiedättekö, evankeliumin julistaminen on yksinkertaista. Amen. Se voi lapsikin ymmärtää, se ei ole vaikeeta. Se on niin kuin sä oot postin kantaja, jotka tuot paketin. Ja se ihminen joko ottaa sen paketin vastaan tai ei. Ja jos se ei ota, sä menet seuraavalle. Amen. Ja sä et ole periksi antamaton, sä jatkat julistamista, kunnes sä löydät sen, joka on valmis ottaa vastaan pelastuksen. Hallelujaa. Ja suurin osa näistä 11 ihmisestä, joka tänään on siis rukoillut meidän kanssa pelastusrukouksen, oli nuoria. Ja mä uskon, että Herra on valmistanut nuorisoherätyksen tähän maahan. Ja he odottaa todellakin tuolla, että me lähdetään jokainen meistä. Ja tiedätkö, että Jumala haluaa käyttää nuoria ja vanhoja. Ja jokainen meistä on tärkeä tässä lopun ajan sadonkorjuussa. Amen. Liian kauan seurakunta Suomessa on istunut, mutta nyt ei enää istu. Kuinka moni on sitä mieltä, että nyt ei enää istu? Julistetaan se yhdessä. Nyt ei enää istuta. Amen. Nyt lähdetään liikkeelle Jumalan tulessa ja voitelussa. Ja jokainen, joka haluaa, saa olla mukana siinä, mitä Jumala tekee Suomessa tänä päivänä. Ja mä haluan kutsua Svetlanan ihan lyhyesti kertomaan. Halleluja, annetaan Svetlanalle aplodit. Mä oon tutustunut Svetlanaan, mä oon nähnyt Svetlanan tasan 2 kertaa. Mutta meistä tuntuu, että me ollaan niinku sisaruksia, niinku me oltais pitempään jo tunnettu. Ja se on Jumala ihmeellinen työ. Ja Svetlana on saanut tänään julistaa ensimmäistä kertaa evankeliumia. Hän on siis muutama kuukausi sitten tullut uskoon. Jumala on vapauttanut hänet huumeista. Ja hän otti meihin yhteyttä ja sanoi, että mä haluan lähteä julistamaan evankeliumia. Amen. Ja me saatiin viedä tänään Svetlana ja hänen miehensä Tompan tonne kadulle julistaa evankeliumia. Ja kerrotko Svetlana vähän, että mitä siellä kadulla tapahtui? Joo. Kiitos Jeesus. Se on mahtavaa, se on oikeasti tuonut mut tänne. Ja kun mä olin vähän tullut semmoisen masennuksen, että nyt mun pitää evankelioida, mutta mä en osaa. Ja sit mä otin yhteyttä Sirkkuun. Ja kiitos Jeesus, että se oli mahtavaa. Ihmiset oikeasti ottaa vastaan ja rukoille puolesta, niin se on niin ihana tunne oikeasti. Kiitos Jeesus siitä. Nytkin kun me oltiin tulossa tänne ratikalla, niin silloin mun kanssa yksi rukoili. Niin se oli metadonin korvaushoidossa ja ensin se sanoi, että ei hänen uskoa, mutta sitten loppuvaiheessa se oli niin iloinen. Itse jo otti meidän yhteystiedot ja puhelinnumero ja kaikki. Ja että se toimi ja kanssa tulee herätykseen. Kiitos Jeesus. Svetlana, kerrotko vielä, kuinka monen kanssa sait rukoilla tänään pelastusrukouksen? 2. Yksi nainen ja yksi mies. Amen. Halleluja. Kunnia Jumalalle. Ja suositteletko tätä jokaiselle uskovalle? Kyllä, ehdottomasti. Amen. Kiitos. Mahtavaa. Herra on hyvä. Halleluja. Halleluja. Jos sulla on Raamattu, niin käännä mun kanssa Habakukin 2. luku ja 14. jae. Habakukin 2. luku ja 14. jae sanoo: sillä maa on oleva täynnä Herran kunnian tuntemusta, niin kuin vedet peittävät meren. Halleluja. Halleluja. Tiedättekö, miten se on mahdollista, että Herran kunnia täyttää maa niin kuin vedet peittävät meren? Se on mahdollista sen kautta, että me vapautetaan se Jumalan voitelu. Me vapautetaan elämän veden virrat tulvimaan meidän kautta. Halleluja! Ja silloin se tulee tapahtumaan, että Herran kunnian tuntemus täyttää tämän maan, Suomen maan. Halleluja! Halleluja! Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumin 7. luvussa.
Halleluja. Eli Johannes 7. Ja sieltä jakeet. Halleluja. Kiitos Herralle. Sieltä jakeet 37 eteenpäin. Johannes 7:37. Mutta juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus seisoi ja huusi ja sanoi: jos joku janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään on, niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virrat. Halleluja! Laitatko hetkeksi käden vatsasi päälle? Tehdään tämmöinen harjoitus. Täällä on se elämän veden lähde. Halleluja! Ja elämän veden virrat virtaavat sun sisimmästäsi, kun sä uskot ja tulet Jeesuksen luokse ja juot. Amen. Halleluja. Ja tiedätkö, että koko luomakunta odottaa Jumalan lasten ilmestymistä. Nyt on se aika, että me vapautetaan nämä elämänveden virrat. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Että ne saa vapaasti tulvia. Että ei ole enää mitään tukoksia. Että ne, jotka on janosia, voi tulla juomaan. Ne, jotka on janosia Suomessa, tuo missä ikinä sä kohtaat ihmisiä, ne tulee sun läheisyyteen ja ne tuntee, että sussa kuplii joku. Susta tulvii joku. Anna mun juoda. Anna mun juoda elävää vettä. Tiedätkö, että me ollaan niitä lähteitä janoisille. Halleluja. Ja nälkäisille ihmisille tässä maassa. Halleluja. Rukoillaan, nostetaanpa kädet kaikki yhdessä. Rukoillaan. Ora shini mie raba hare bohora laba. Ora baha sakara la mosso korolo bralaha. Ure besi kura la mamamra la thandombre le fente. O Herra, me kiitetään sinua. Me kiitetään sinua elävästä vedestä, Herra, joka virtaa tässä paikassa tänä iltana. Herra, me kiitetään sinun tulestasi, joka lankeaa täällä, Herra, meidän keskellä. Kiitos Herra, että sinun tuulesi saa puhaltaa tämän paikan läpi. Kiitos Herra, että sä juotat meidät, Herra. Sä juotat meidät tänä iltana, Herra. Niin, että meidän lähde saa virrata. Niin, että se elämän veden lähde saa olla vapaa ja virrata meistä. Halleluja. Kiitos Herra, että sä haluat nostaa jokaisen meistä. Sä haluat nostaa jokaisen meistä julistamaan evankeliumia. Halleluja tälle maalle. Me kiitetään sinun työstä tässä seurakunnasta. Mä siunaan Herra sitä, mitä sä oot tekemässä tässä seurakunnan keskellä. Mä kiitän Herra siitä, että sä teet uuden työn. Sä teet uuden työn tässä seurakunnan keskellä, Herra. Mä kiitän Isä siitä sielujen voittotyöstä, joka on alkanut tässä seurakunnassa. Ja joka tulee lujittumaan, joka tulee vahvistumaan. Ja kiitos Herra, että sinä annat lisää. Sinä annat lisää heille, jotka on uskollisia. Sinä lisäät heille, jotka antaa eteenpäin. Ne, jotka menee ja julistaa, niin Herra, sinä vapautat, parannat, eheytät heidät ja uskot heille lisää. Sinun voitelua ja voimaa. Hallelujaa. Niin, että pelastuminen saa vapautua tässä maassa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus sun tulesta, Herra. Halleluja. Me ollaan täysin riippuvaisia sinusta tänä iltana. Halleluja. Tee mitä ikinä tahdot. Me annetaan sinulle tää ilta. Tee mitä ikinä haluat meidän keskuudessa, Herra. Mutta älä anna meidän koskaan enää olla samoja tän illan jälkeen. Halleluja. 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 Polta Herra meidän sisimpään näkyikuisuudesta.
sieluista ja sadon korjuusta, Herra. Me ymmärretään, Jeesus, että sinä tulet pian takaisin ja että aika on käymässä vähiin. Herra, anna meidän käyttää tämä aika, joka on vielä jäljellä, viisaasti, Herra. Että me otettais jokaisesta hetkestä vaan. Halleluja. Kiitos, Pyhä Henki, sinun sanastasi ja voimastasi meidän keskellä tänä iltana, Herra. Ole ylistetty ja kaikki kunnia kuuluu sinulle, Herra. Amen. Amen.